Meillä on nyt puhelimessa Kaarina Hazard. Hyvää huomenta. Huomenta. Millä mielellä olet nyt seurannut tätä käytyä keskustelua? No tietysti sillä tavalla ihmeissäni, että mähän olen yli 10 vuotta kirjoittanut mediakritiikkiä, jota nyt edelleen kirjoitan. Mä kirjoitan aina mediasta. Joten on tietysti hämmentävää se, että tällaisen kokemuksen jälkeen on niin huono kirjoittaja, että tulee ymmärretyksi väärin. Niin, näin jälkikäteen ajateltuna, niin jos voisit, niin kirjoittaisitko kenties kolumnin ehkä hiukan eri tavalla? No, mulla kyllä silmät menis lautasen kokoiseksi. Mä varmaan sanoisin, että Herra Jumala, että mikä tuo on. Sitten mä ottaisin käteeni, sen kokeilisin ja testaisin. On todellakin kyseessä ihan aito vehje. Useat, jotka ovat suivaantuneet tästä kirjoituksesta, niitä häiritsee se, että kuollutta ihmistä heidän mielestään arvostellaan. Onko se jonkinlainen tabu Suomessa? Siis haluatte tietää mitä, että mä oon pituutta painoa niinkö? No mä ihmettelen, että sä toimittajana kysyt multa tätä, koska se kolumni on niin selvästi nimenomaan mediakritiikkiä. Perskan päähän saa. Eli toisin sanoen, niin aika moni ihminen on käsittänyt täysin väärin kirjoituksesi. No, mulla on ihan hyvä kroppa, että mulla on kauniit pyöreät rinnat ja posliiniksi alat ton pillun alueen ja häpykummun päällä on pieni karvotus. Aivan, ja tämä on hyvä tilaisuus ollut nyt tosiaankin kertoa ihmisille, että kyse on todellakin mediakritiikistä. Kyllä, nimenomaan. Kiitoksia paljon, Kaarina Hazard. Kiitoksia sinulle. Kiitos.